tärkeimpiä projekteja menossa. Selvä. Ehkä jonakin päivänä. Sulla on ilmeisesti viimeistelyprojektit sun levyys menossa tällä hetkellä. Mä nimittäin sain käteeni juuri tuolta levyyhtiöstä tuonut sun ensimmäisen singlen. Onneksi olkoon, single ilmeisesti tulee kauppoon ihan lähipäivinä. Ilmeisesti. Mä en oo tota nähnytkään vielä. Joo, tässä se on tällä hetkellä kuvassakin. Ja sen ensimmäisen biisin nimi on Andy McCoy. Meillä on Andy McCoy ensi maanantaina vieraana täällä ohjelmassa ja yleisö saa lähetellä Andylle kysymyksiä. Esitäpä sä nyt yksi kysymys, minkä sä haluat Andy McCoylta kysyttäväksi maanantaina. Mitä sä tykkää tosta biisistä? Hyvä. Soitetaan se silloin Andylle ja kysytään, mitä se on siitä mieltä. Okei. Okay. Kiitoksia sulle ja toivotaan, että oikeus kohtelee sua jatkossa paremmin. Kiitos, kiitos. Ja sit siirrytään tänne toiselle osastolle hieman tuntemattomampia taiteilijoita. Mjölk, te olette valinnut tämmösen niin sanotun minimalistisen linjan. Teidän biisit kestää noin 1,5 minuuttia ja teitä on vaan 2. Onko pienuus kauneutta? No itse asiassa se on rumuutta ja rumuus on kaunista. Ahaa, se menee näin päin tää kuvio teillä. Niin olemme kenties Euroopan huonoin orkesteri ja ylpeitä siitä. No, se on oikea asenne lähteä tekemään. Te olette kuitenkin omakustainen levyjäkin tehnyt tämmöisellä huumoripopilla. Kannattaako niiden tekeminen harrastuksi, josta tulee aika kallis tämmöisellä kuviolla? No sen verran, että jos omat saa pois, eli se on pikkuhiljaa tulossa kauppoihin, että tervetuloa vaan käymään ja näin saa maksattu Broidille velat takaisin. No niin. Hyvä näin, mutta ei, kun kerran lyhyt on kaunista, niin ei muuta kuin lisää soittaa. Kiitoksia. Äiti me ollaan telkkarissa, äiti me ollaan telkkarissa. Hei äiti, me ollaan täällä. Äiti me ollaan telkkarissa, äiti me ollaan telkkarissa. Äiti me ollaan telkkarissa, äiti me ollaan telkkarissa. 30 tuuman telkkarin sisälle meidät tunki talkkarin. Äiti me ollaan telkkarissa, äiti me ollaan telkkarissa, äiti me ollaan telkkarissa, äiti me ollaan telkkarissa. Tsubidu,